15. päivä 3. 2011. Mä lähden ajamaan tätä. Eija! Sä et saa ajaa sitä! Heija! Mä soitan Jennille tähän hätään. Jenni Vainio tässä. Okei, on ihan hullu. Se ajaa tuolla Fordilla, vaikka se saisi sitä ajaa. Okei, mä tuun. Hei Oona, miksi sä ajat sillä? Sä et sais niinku ajaa sitä. Jenni, oot sä kunnossa? Oon. No hyvä. Mitä mä teen? Oona.